Mä luulen, että kaikki ehkä tietää, tai ainakin moni varmasti tietää sen, että hyvässä kommunikaatiossa pyritään käyttämään sitä minä viestiä sen sijaan, että sinä viestiä. Ja ehkä tämä on semmoinen itsestäänselvä juttu, mutta joskus itsestään selvät jutut tarvitsevat pientä kertausta. Eli sillä on tosi iso ero siellä vuorovaikutustilanteissa, viestitäänkö me asioita niin, että sä et koskaan ja sä teet ton väärin ja sinä sitä. Ja mä todellakin tiedän, että se voi tuntua tosi sellaiselta, että mulla on oikeus sanoa näin ja tämähän on väärin ja kaikki respektit niille tunteille, mutta jos me halutaan sitä vuorovaikutustilannetta jotenkin rakentavasti eteenpäin, niin tällaista viestiä voi olla tosi vaikea ottaa vastaan. Niin siksi se minä viesti, että mä koen tämän asian näin. Mä pyydän tätä, mä toivon tätä, mulle olisi tärkeää tämä. Eli tämä ei siis todellakaan tarkoita sitä, että meidän pitää mitä töitä tai jotenkin, että ei saa ottaa mitään vaikeita asioita esiin, hyssyn, syssyn, syssyn, ettei kellekään tule paha mieli. Se on totta, että joskus vaativat keskustelut nostaa meissä vaativia tunteita ja näin saa olla. Ja silti me pystytään niitä asioita käymään usein paremmin läpi, jos me itse jotenkin säilytetään se, että mä viestin itsestäni käsin. Ja sitten silti samaan hengenvetoon on tosi tärkeää muistaa, että me voidaan ottaa vastuu siitä omasta kommunikaatiosta, toisen reaktiosta tai siitä, miten toinen sen kuulee. Siitä me ei voida, se ei niin kuin ole meidän kontrollissa. Ja se voi herättää joskus vaikeitakin tunteita, että vaikka mä miten yritin sanoa, niin silti se kuuli, mut näin. Siinä kohdassa tartteen sitten sen, että on itse itsensä tukena sen tilanteen herättämän tunteen kanssa.